Tää omena näyttää persereijalta. No kai me sit testataan. No niin. Nyt mä käyn hakemassa Motonetista varaosia Volvoon. Sit mä meen hakeen Bolavin. Tässä on meitsin gearit. Wunderbaum. Oho, mulla oli tässä viimeksi nahka. Mä vahingossa poltin sen. Tai silleen, mä sytytin sen tulee. Sit se näytti siltä, että se ei olisi liekeis. Mut se oikeesti oli. Sit se poltti kans mun karvanopat. Roskataan luontoa. Bolavi lähtee kotiin. Rest in peace, Bolavi. Olemme saapuneet hallille. Täällä meillä on nyt nää georit. Jarrupala, täällä on se pumppu. Sitten täällä on ripulikaljat. Sitten täällä on nestettä. Täällä on öljyä. Täällä on Heikki. Täällä on Volvo kanssa. Nyt on kamera valmiin, kun Volvo menee keskeltä kahtia. Jos mun pitää jotain veikkaa, niin sulla menee jokainen nostokohta sisään. Ja sitten sulla on autossa 4 niin kuin reikää lisää. Katsotaan mitä käy. Up. Nyt yritämme keksiä, että miten tuossa saa pumpun vittuun. Eli varretetaan nää eka. Täällä on mun lapo, täällä on mun lapo kova levy. Älkää supo tulko hakee, hei. No niin, tuusti vittuu. Mitä sanoisit, jos räjähtää? En mitään, kun ei räjähtänyt. Joo, varastaa mun lapo kova. Joo. Mä venaan vaan joku nettivinkka, sit poliisit tulee ottaa Volvos tekun irti ja kattoo, onks siellä lapo. Siellä ei oo yhtään öljyä missään. Me ei tehty yhtään mitään väärin. Järjestys tehdä asiat oli aivan oikea. Hyvä se on, kun sen maalaa. Olemme saaneet vanhan pumpun tuun ja tässä on uusi. Tässä on uusi mintti. Se on tällä hetkellä Volvon mintein osa. Se on tämmönen vähän erilainen, se on kevennetty. Se on sport-osa. Mikä on Volvon paras speksi? Sanoisin, että se on Volvo. Turbo. Turbo. Sieltä menee turpotus tonne moottoriin. Se on kyllä hyvä. Se on hyvä, että kärpäset on silleen niinku passiivisia kumminkin, toisin kuin hyttyset. Siitä hyttyset on vittu vammasi. Jos se on passive, niin sit se on mun friendi. Kunnes se ei oo enää passive, kunnes se kävelee ruuan päällä tai jotain vastaavaa. Niin ja oksentaa siihen. Jep. Haluatko joku kertoa, kuka vittu ton on laittanut tonne? Tuutteko vittuilee mulle? Editointi Jusu, laita tähän se tässä on mun perhospuukko ääni. Tuutsä vittuilee mulle? Jos tuut. Mä voin hoidella sut saman tien. Katsottiin, että miten tää menee. Katsottiin väärää vahingossa, niin nyt katsotaan oikeet. Kato, täällä on nää turbot. Mulla on tuplaturbo tässä Volvossa. Sitten tossa pitäisi olla niinku yksi. Tämä on laitettu kiinni nytten. Se on niinku kasasta. Apina-aivoni eivät kykene ymmärtämään tämmöistä. Ymmärrän asiat vain kahdessa ulottuvuudessa. Siikotkaa, mä pidän tästä kiinni, mut sit siitä tulee kipinöitä. Kertokaa kommenteissa MP Arsin lisävalvonnoista. Oisitte nähnyt ne ennen kuin me korjailtiin noita asennuksia. Siinä ei ole mitään liittimiä, ne oli vaan sähköteipillä tossa kiinni. Mitä tossa nyt siis pitäis sanoa? Nää me ollaan tuunailtu. Tässä oli ennen sähköteippiä, itse tehtiin tommoset. Kuva mun hattuu. Hassu hattu. Hattu päätettävissä. Ja siinä on meillä päivän pönäkkö yksilö. Siis tässä oli semmonen ihmeen suojakorkki päällä. Tiedätkö, sen piti painautua näihin niinku sahalaitoihin. Ja niinku sitä painetaan ja sit sitä käännettä, sit se aukeis. Mä en saanut sitä vittu auki, mä yritin joku 15 minuuttia. Mulla meni hermot, niin mä vaan revin sen koko vittun päälliskannen irti pihdeli. Ja sit mä revin tän vittuun tästä. Ei mulla muut. Porisee. Porisee kun... Juu. Asennus on onnistunut. Jep. Liikesalaisuus, onko Volvo hyvä vai ei? Aika iso. Mut ihan hyvä, että tää niinku silleen vaikuttaa pääasiassa. Et ei tää niinku... Tästä sai palasen irti. Sit lähti vähän isompikin. No tiiäks, nyt sulla on vähemmän painoa, tää on vaan taktinen niin, veto. Tää on menee nopeemmin nytte. Jep. Apustaja kuvaa ja lähti, mut nyt me vaihdetaan jarrupalat. Mielipide, tuleeko tää onnistumaan? Mä sanon sieltä juu, aika todennäköisesti. No niin, nyt mä näytän, täällä on näiden jarrupalojen ohjekirja unboxing. Tarvitko ota Heikki kiinni sieltä. Ei se oo onneksi minkään kokoinen. Miettikää kun teidän pitäis lukea tää kokonaan jostain ihmeen syystä.
Osaisitte vaikka joka opetelkaa kirjaa. Tää ulkoa. Joku menee nyt ja opettelee ton ulkoa. Okay. Jep. Sillä saa monta YouTube-rahaa, jos lukee, opettelee jotain ulkoa ja sit lukee sen sale. Juu, kyllä on. Se on hyvä. Se on ihan hyvä. Tää toinen ei oo paha, mutta kyllä se on ihan hyvä. Olen asentanut jarrupaloja 1000H. A on neutraali vastaus. Jos ette tiedä mitä vastaa, niin pitää sanoa vaan A. Tässä on mennyt ikuisuus vaihtaa toiselle puolelle jarrupalat. Pumppu oli vittun ets, mutta tää on liian monimutkainen yksinkertaisille apinaivoille. Kattokaa, tähän näin on kuollut ampiainen, juuri tähän kohtaan. Nyt me speedrunnataan noi toiset. Kattokaa, täältä toiseltakin puolelta on lohjennut pala irti. Ihan hyvät ne on vielä. Siis ne on kiinni, ne on kiinni. Miten on mahdollista? Tässä oli älykkyystesti, tuo oli jumissa, niin me otettiin toi kokonaan ulos niinku se sylinteri ja sit mä hioin sen, että se ei oo ruosteis ja sit se meni inee vaan ykösellä. Niin mut mietin, että käytettiin kaikkiin näitä noihin jarrupaloihin. Miettikää, että miten ollaan käytetty kaikkia näitä eri työkaluja jarrupalojen vaihdossa. Se joka osaa kertoa jokaisen saa yllätyspalkinnon. Jep, varsinkin noi pihdit. Se on aika vaikee. Välillä miettii, että mitenköhän tähänkin on päätynyt puuta. Miksi tässä on puuta? Tänään meillä on unboxing, että tuleeks tuolta maita. Vai mitä sieltä tulee? Tiesittekö, että öljyjä ei oikeesti tarvii vaihtaa? Se on vaan juutalaisten salajuoni, että ostaisitte lisää öljyä, mutta ne ei voi enää paljastaa sitä, kun te olette ostanut niin vittusta öljyä. Joku vois kertoa mulle, että mitä vittua täällä avataan? Sillä avataan mutsispi. Jep, mutsispi. Bonk. Täällä vois tappaa jonkun. Mikä on pienin tämmönen meisseli, millä vois tappaa jonkun? Kyllä mä veikkaan ihan jollain tyyliin pienemmältä. Tut vaan tämmösellä. Siis jos sen, tiiäks, pitäis tällei ja sit niinku löys tolla noil piikeillä. Mut ois kyllä aika vittun perseestä. Ois aika paskalla. Ihan vittummoinen työmaa. Tiiäks jollain tämmöselle, ehkä ois vielä aika etsi. Tai joku tämmönenkin varmaan vielä. Joku tämmönen rupeis olla joku helppo, kun vois vaan. Jep. Siinä ne lorisee. Mikä on sun analyysi tästä? Se näyttää siltä, että sen ei kuuluisi olla siinä. Se on varmaan joku lämpötila-anturi tai joku... Se on ulkolämpötila-anturi. Olemme tämän päättäneet, se nyt on se. Nyt se on kasassa. Siellä on myös lasipurkkia rahaa maassa, mut kun se on vaan 10,5 senttinen, niin mä en oo jaksanut nostaa niitä sieltä. Toimiiko ohjaus tehosti? Juu, kyllä se toimii. Kyllä. Jep, et se tulee siitä. Volvo is now fixed. Nyt vielä toiselle Volvolle apuvirtaa, kun saatana meni kaikki akuut popituksessa. Sellaista se välillä on. Nyt kokeillaan, käynnistyykö Volvo. Näytän nää matot. Nää pitää saada vielä videolle. Nää pitää saada kyllä videolle. Nää on vittu hyvät. Tehkää tekin kaikki nyt tämmöset, kun mä oon tehnyt nää ennen. Ikeastaa tommosia mattoja.